olisiko kolmanneksi uusin. Joka kerta, kun te näette, että joku ihminen kritisoi ja haukkuu kaikkeen, mitä joku toinen <tuh> tekee, niin katsokaa hyvin tarkkaa sitä, että millainen <tuh> ihminen tämä kritisoija on. Elääks hän todella sellaista elämää, mitä sinä haluaisit elää, vai onks hän joku luuseri, joka hiisaa vapea jossain komerossa? Mieti hyvin tarkkaa, uskoksi sä neuvoja ihmiseltä, joka elää sellaista elämää, mitä sä et halua elää. Joka kerta... And I took that personally. <tuh> <tulijat> Onko se Luuseri, joka hiisaa vapea jossain nurkassa? Mun elämässä ei ole mitään muuta vikaa kuin se, että mä oon sairas. Se, niin kun, ja ne, on, ne on ikävä kyllä asioita, mitkä ei lähde meditoimalla pois. Ne on ainoat asiat, mitkä, mitä mun elämässä on vialla. Mun elämä on vitu goals sen ulkopuolelta. <tulijat> Ai, että. Niin kun, niin kun... ihmiset, Ihmiset aina syyttää mua siitä, että mä haukun ja, ja mä oon ilkeä ja yli, yli, ylipäätään whatever, että mun tapa tapa puhua muista ihmisistä epäkunnioittava, bla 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 bla. Öm, tosiasia on se, siis sehän on totta, mullahan on semmoinen tyyli, että mä oon vähän epäystävällinen, mutta katsotaas tänne, katsotaas tänne tota tota, Öm, Leveli podcast 4 tuntia 13 minuuttia. Toimis oli järjestyksen valvoja. Ähm, 4 tuntia 13 minuuttia. 1 tunti 17 minuuttia. 1 tunti 17 minuuttia. Eli, eli mä oon kuluttanut 5,5 tuntia. Mä oon kuluttanut viisi ja puoli tuntia järjestyksen valvojan ää, tota, sisällön kattomiseen ja, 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 kritisoimiseen. Viisi ja puoli tuntia. Ja, ja, mä oon haukkunut järjestyksen valvoja ehdottomasti, kritisoinut ennen kaikkea. Ja mä oon kuluttanut sen viisi ja puoli tuntia, että mä oon selittänyt, minkä takia järjestyksen valvoja on persen reikä. Mä oon kuluttanut sen hyvin paljon aikaa. Siinä, missä järjestyksen valvoja kuluttaa 23 sekuntia musta puhumiseen. Se puhuu musta 23 sekuntia ja haukkuu mua vapettavaksi luuseriksi. Mä sanoisin, että jos me mietitään tämä määrä, miten paljon pureudutaan aiheeseen, järjestyksen valvoja on paljon epäasiallisempi kuin minä. Mä kuitenkin mun kritiikki on asiapohjasta 5,5 tuntia mä oon järjestyksen valvoja kattonut, ja sen viiden puolen tunnin täyden kontekstin antaessa mulla on kritiikkejä ja haukkuja. Siinä missä järjestyksen valvoja 23 sekuntia ja silti sanoo, että mä oon vapettava luuseri, ää, ää, jonka, jonka saappaissa kukaan ei halus olla. Että et jos me mietitään suhteessa, suhteutetaan tämä epäystävällisyys, järjestyksen valvoja on paljon epäystävällisempi ja paljon epäasiallisempi. Että et siitähän nyt ei pääse yhtään mihinkään. What can I say? Paljon minua haukutaan siitä, että et mä oon epäystävällinen ja mä haukun yömässä. Mm. miten se jotenkin aina tuppaa menee tähän suuntaan sitten kuitenkin ei se edes sanonut sun nimeä niin, mutta me tiedetään, että se puhuu koska mä oon se ainoa, ainoa nurkassa vapettava luuseri. Äm, se on itsestään selvää, että se on minä, koska TikTokissa porukka ei myöskään voi vapettaa, koska siitä tulee varoituksia. Ootko varma, että kylmä suihku ja se reumaan? En, en missään nimessä. Mä en ole, mä en ole ikinä yrittänyt hoitaa itseäni muun muassa kylmällä suihkulla. Hmm. Onko se muuten JV muuttanut jonnekin vitun balille? En mä tiedä vaan, onko se vaan lomalla. Se, sen selitys sille, minkä takia se ei pysty juttelemaan Esterinkaan livessä, vaikka se oli se, joka sitä halusi tehdä. Muistat että järjestyksen valvoja sanoi omassa, omassa livessä vissi, että se haluaisi jutella Esterin kanssa. Ester meni kysymään, että okei, jutellaanko. Järjestyksen valvoja sanoi, että joo, jutellaan vaan, mutta ei tasa-arvosta. <coughs> ja sitten sanoi, että, että, että myöhemmin sanoi, että, että okei, mutta että kun jutellaan, niin jutellaan myöhemmin, koska mä oon, oon tällä vai missikin olikaan, ja, ja tota, äm, mulle ei yhteys toimi. Ja nyt niin kuin Ester kertoi meille vaaliiltana, järjestyksen valvoja ei ole avannut enää sen viestejä. Jatkuvasti TikTokki tippuu, mutta mut, mut, e, e, yhteisliveä ei voi pitää. Oo. Oh -oh. Niin siis tietenkin, mutta vitun outoa, että ei sanonut, koska se on selkärangaton, se on selkärangaton. Jero on ihan samanlainen, Jero ihan samanlainen. Tosi harvoin viittii sanoa suoraan, kenestä puhuu, mutta tietää, että kaikki jo tietää. Ei tarvii. Efua ja sun chattien rullaan videolla, no hei. Joku, joku tota chattiin nyt on kiusannut tässä, no niin. Joku, joku sitä on kiusannut. Um, Katotaas. Oletko mahdollisesti miettinyt syytä, hetkinen, katsotaan katso kommentteja itse asiassa. Oletko mahdollisesti miettinyt syitä, miksi saat kritiikkiä videoistasi? Joskus kannattaa myös katsoa peiliin. Ihan asiallinen kysymys. Miten sulla aika, riittää aika miettiä kaikkea elämää, jotka sinua kritisoi? Hyvä pointti. Miten kritisoijalla on aikaa kritisoida muita? Kysymykset on hassuja. Ei, niin kuin, niin kuin, tässä tullaan se ongelma, että järjestyksen valvoja kuluttaa aikaa mun pohtimiseen. Mä en, kuluta, ä, a, mä en kuluta, aikaa järjestyksen valvoja pohtimiseen sen ulkopuolella, kun se on mulla tässä ruudulla. <laughs> ja miten mulla riittää aikaa? Se, miten mulla riittää aikaa, on, johtuu siitä, että tämä on se, mitä mä teen somessa. Tämä on se, mitä mä teen somessa. Sen takia mun riittää aikaa. Järjestyksen valvoja kuitenkin on myymässä Noita itsekuriohjelmia ja valmentamassa ihmisiä ja, ja puhumassa maskuliinisuudesta, YMS, whatever. Et, et, et. Mullahan, niinku, tämä on itsestään selvää, että mulla riittää aikaa. Tämä on se, mihin mä kulutan mun ajan. Ja, ja tota, tämän ulkopuolella, jos, jos, jos mä saan kuulla, että et, joku, joku, mitä tapahtuu hyvinkin, hyvinkin äh, äh, säännöllisesti, että mä kritisoin jotain ja sitten ihmiset on mulle vihasi siitä tekee mulle vastauksia ja kommentoi, kommentoi semmoisia niin sanottuja kakkakommentteja. En mä oikeastaan välitä niistä. Jos niinku, niin mä voin taata, että järjestyksen valvojan, järjestyksen valvojan tämä, kiukkonen 23 sekuntia ei tule vaivaamaan muuten tämän striimin jälkeen. Tai siinä kohtaa, kun mulla on vaihdettu aihetta. Jive oli ollut eilen tähän aikaan kanssa eli järjestyksen valvoja, sä vaan valehtelet siis. Otsa oikeasti oot sä pelkuri. Sä et uskalla jutella kanssa. Okei. Okay. valvoja pelkää, että, että Ester, laittaa, Ester näyttää kaapin paikan. Sinne, sinne romahtaa se maskuliininen, e, e, tota, maskuliinisuuden tota, tota, muuri. Rak, työllä rakennettu muuri. Kun Ester tulee sanomaan, että itse asiassa onkin näin. By the way, järjestyksen valvoja jälleen kerran, mi, mi, milloin sä tututtelee mun kanssa? Niinku, niinku paljon, on pokkaa, paljon on pokkaa huudella tälleen, tälleen musta minusta ilman, että annat nimeä kuitenkaan. Paljon pokkaa, sä vastaat niille, jotka tietää, kenestä, ää, kuka se on kritisoinut, mutta sen ulkopuolella sä et uskalla ottaa sen enempää kantaa. Mitä aina niin sama juttu, että, viimeiseen asti yritetään vaikuttaa, yritetään olla kovaa jätkää ja esittää, että ei nämä haukuttunut missään. Yritetään estää kovaa jätkää, mutta sitten ei ole pokkaa tulla juttelemaan. Ei se ole pokkaa sanoa mun nimeä. Ja aina se on vapettaminen. Sille niin, mä vapetan. Se, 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 on eka kertaa, kun mulle ollaan sanottu, eka, eka kerran, kun mulle sanottiin, oli, mikä sä oot, mitä sano, sä vapetat, niin mä olin silloinkin sille okei, miten se tähän liittyy? <laughs> miten se tähän liittyy? Kyselin Jiveltä sen livessä, että millä, määrit, äh, millä, meriteillä valmentaa muita hilliseksi meni ja sanoi valmentansa niitä, jotka ymmärtää hänen puheitansa.